Moikka ja tervetuloa Maanantai-klubiin. Viime lauantaina 26.12. Tapanin päivänä TPS voitti upeasti Ilveksen täällä HK Areenalla 3-0 loppulukemin. Ennen ottelua Rauli Tammelin paita nostettiin tuonne HK Areenan kattoon. Ottelun jälkeessä After Gameissa oli Patrick Moisio. Täällä tulee aika paljon yleisöä tänään, yli 6000 reippaasti, niin millainen se on se tuki ja turva, mitä iso yleisömassa tuo pelaajalle tuolla kentällä? No kyllä se on niin iso, että ei sitä pysty sillä tavalla niin sanoin kuvailemaan. On se iso homma. Kiitos kaikille. Tuo After Game Show tulee muuten joka kotiottelun jälkeen suorana lähetyksenä tuolta TPS:n YouTube-kanavalta. Ja se sisältää siis aina pelaajahaastattelun, lehdistötilaisuuden ja jotain kivaa sitten sinne loppuun aina lisänä. Ja tänään supertarjouksessa, eli supermaanantain tarjouksessa, tammikuiset kasitien kamppailut, nimittäin 26. tammikuuta TPS Ässät ja 30. tammikuuta TPS Lukko. Vain tänään lippupalvelun verkkokaupasta liput noihin otteluihin 13 eurolla. Eli yhteen otteluun yksi lippu 13 euroa. Ja tuo jälkimmäinen ottelu, eli 30. tammikuuta, sen jälkeen lähdetäänkin joukkueen mukana perinteiselle TPS-risteilylle. Ja risteily risteellään tänä vuonna Baltic Princessillä Siljalainin laivalla. Ja varausohjeet tuonne risteilylle löytyy tuolta meidän kotisivuilta. Siellä on semmoinen banneri ylhäällä, missä lukee TPS-risteily, niin sitä klikkaa, niin siellä löytyy hyvät ohjeet, miten pääsee tuonne risteilylle mukaan. Katsotaan tähän kohtaan meidän lauantaina Ilveksen ollainen Teemu Lassilan haastattelu. Ja tänään maanantai-klubissa muun muassa Teemu Lassila. Hieno nollapeli heti viime lauantaina. Mitkä omat fiilikset pelistä? Kiitos. Oikein hyvät fiilikset. Tultiin vauhdilla tauolta takaisin ja mun mielestä esitettiin oikein kypsää hyvää peliä ja hieno voitto. Se oli varmasti myös tärkeä voitto, koska oli paljon juhlallisuuksia ja paljon yleisöä, niin tuntuiko se ansaitulta ja muutenkin onnistuneelta peliltä kaiken kaikkiaan? No kyllä tuntui. Oli tosi hieno tapahtuma siihen alkuun ja vielä kerran niin onnittelut Tammelinille. Ansaitsi kyllä täysin ton juhlan ja mun mielestä onnistuttiin kerrankin voittaa tämmönen juhlapeli. Iso juttu meille. Toivotaan, että tästä tulee myöskin jatkumoa, että juhlapelit voitetaan ja komein lukemin tästäkin eteenpäin. Tulossa on pelikansottelu seuraavaksi 30. päivä, niin minkälaisiin mietteen kohti tuota peliä? No ei se auta. Tässä täytyy vähän skarpata kaikkia, käydä läpi noita pieniä asioita, vastustajia ja yveitä. Ja meidän täytyy nöyrimieli lähteä siihen, että pelsut on osoittanut, että ne on fyysinen kuvajoukkue ja me ollaan pari tiukkaa peliä pelattu niitä vastaan tällä kaudella ja varmasti tulee kovaa ja siihen pitää olla valmis. Minkälaisia mietteitä lähdet muuten uuteen vuoteen 2016? Mitä odotat itseltä ja mitä joukkueelta? No joo, totta kai. Odotukset on kovat ja playoff-paikkaa haetaan tosissaan ja tietynlaista sellaista tasaisuutta ehkä otteisiin kaipaa ja mä en usko, että ei siihen tietenkään mitään poppaskonsteja ole. Että kyllä me nyt ihan päivä kerrallaan ja peli kerrallaan niin yritän kasvaa ja parantaa tässä. Tällä hetkellä näyttää hyvältä. Tämän viikon keskiviikkona sattuu ja tapahtuu Turun keskustan lähettyvillä. Nimittäin parkilla tapahtuu 12:00 ja Hansakorttelissa 14:30. Ja mukana päivän TPS-humussa ovat Lauri Tukonen, Henrik Tallinder sekä Niklas Freeman. Tästä lisätietoja vielä tänä iltana meidän kotisivuillamme ja sosiaalisessa mediassa. Ensi viikolla ei tule ollenkaan maanantai-klubia, mutta kahden viikon päästä jälleen tuntapaan nähdään täällä maanantai-klubissa. Hyvää viikkoa!